Saimaan tullut takas. Mitäs me siitä ajatellaan? Me oltiin sovittu, että mä tekisin mun gradun siitä toisesta projektista. Se oli aika optimistista. Tämä on asiakasymmärrystoimisto, eikä mikään ideologia hautomo. Saima! Mä musta vaan tuntuu, että sä näet silleen saman tien mun läpi. Saima on siis mun ei niinku lapsuuden kaveri, mut teini kaveri. Tuli draamaa silloin vai tuli draamaa nyt? No sekä että. Joo, en olisi kuvitellut, että susta tulee tollanen ihminen. Anteeksi, mä pidän huolen mun omista asioista. Joo, pidä vain! Allu! Onks Alina ollut sun mielestä viime aikoina jotenkin outo? Siis mitä sä nyt selität? Että erotaan! Mitä sulla on tapahtunut? Ainakin mä teen asioita ystävyyden, enkä pelkästään jonkun vitun uraputken takia. Mitä vitun ystävyyttä se on, että sä loukkaat sun ystäviä yksi kerralla ja kaikki annetaan anteeksi? Mä oon onnistunut ja suututtaa sen, mutta siinä nyt ei ole mitään uutta. Et vihaa mua. No en mitenkään ylitse pääsemättömästi.